Tervehdys YouTube, IV Distribution virtajakoblokki. Mikä? Jutellaan siitä lisää. Eli IV:llä on kaikennäköisiä virtajako, sulakerasia, systeemiblokkeja. Sitä tätä, RCA:ta, kaapelia ja. Tässä on yksi äärettömän yksinkertainen tapaus. Tämä on jälleen kerran ihan samaa kastia kuin on kaikki muutkin. Hillityn näköinen, siisti, musta ABS-muovia ja sitten tässä on tämmöinen vähän smoky screeni ja hieno hopea logo siinä. Katsotaan, saadaan tämä auki, niin kurkataan vähän, mitä tämä pitää sisällään. Eli noin se aukeaa. Täällä on siis hyvin yksinkertaisesti toisessa päässä yksi reikä, toisessa päässä neljä reikää. Ja tämän ideana on se, että kun mä tuun laittamaan 4 bassoa yhteen ohmiin yhdelle M4A:lle nyt alkuun, niin mä saan täältä kohtuu järeen kokoista kaiutin kaapelia ja jaettuu se 4 bassolle. As simple as that. Ja kaikki, mitä tässä on käytetty, niin on näppärän jämäkkää, hyvän tuntusta, hyvän laatusta. 6-kolon ruuvit tarkoittaa sitä, että ristipää, jos olisi ristipää, niin ne rupeaisi muljailemaan ja saattaisi mennä poikki tai jotain vastaavaa, mutta 6-kolon on semmoinen varma tapa toimii. Ihan basic, simppeli, pikkutuote. Aika paha tästä sen enempää kertoo. 1 menee sisään, 4 tulee ulos. Tykkäsi, dislaakka, jos et tykkänyt ja kommentoi, mitä mieltä sä oot IV:n tuotteesta. Onko sulla IV:n tuotteita? Tästä tulee, tämä virranjakoblokki tulee mun kaiutinjohdoille. Siellä tulee 40 neliöistä ja 24 neliöisellä mennään sitten päätteelle. Mietipä sitä. Me mennään seuraavaan videoon.